Business Festival Exclusive Talks on rakennettu sinulle, joka haluat menestyä ja kasvaa haastavassa toimintaympäristössä ja mullistuvassa työelämässä. Tämä päivä koostuu 3 teemasta. Teemat ovat johtajuus, kasvu ja vaikuttavuus. 3 keynotein ja niitä tukevan 3 workshopin kautta saat konkreettisen työkalupakin, jolla rakentaa tulevaisuutta. Kaiken tämän lisäksi haluamme luoda ja tuoda elämääsi ja organisaatiollenne mahdollisuuden vaihtaa ajatuksia niin puhujien, workshopien pitäjien ja muiden yrittäjien, päättäjien kanssa. Tilaisuudesta luomme intiimin, vuorovaikutteisen, avoimen keskustelun tapahtuman. Tämä päivä on aivan varmasti päivä, joka on enemmän kuin koulutus. Se on päivä, joka jättää jäljen tulevaisuuteen ja antaa konkreettiset eväät mennä eteenpäin nousujohteisesti. Nähdään 4.10. upeassa miljöössä. Suomen Turussa, Panimo-ravintola koulussa. Tervetuloa. Minunkin puolestani.